Kato se kiusaa vanhaa. Sonikka. Tuossa näkee, miten tarmokas tuo tulee olemaan. 12 kiloa tulee. Tää on huonekalusvauhtia. Ei, kato se eikä kouluteta. Se on pakko toi rotu kouluttaa. Miten pieni se mahti ei juoksetta pöydällä? Joo. Mut eikö kasvanut? Se kasvaa silmissä. Samaan kautta. Kato, eiks mennyt jo hyvin? Nyt on hyvät pujottelut. Joo. Kato, tää maton tää on hyvä juosta. Kato. Se on eikö kuin pieni possu? Eikö oo kuin pieni possu? Koska se juoksee tuossa matolla vaan, koska siellä tassat pitää. Niin. Mut kato, se on kuin pikku possu. Eiks oo? Kato, heti lipeätä semmoinen. Se on refleksiharjoittelua. Siellä on lettas. Kato. Kato. Ja häntä. Onneton häntä. Näkeekö se tota yleensä? Joo, illalla joo. Ja hei, kun se juoksee noin tuolla ulkona. Voi. Voitko katsoa Oksa? Ei se malta. Oi sori, vielä kerran, koska mä tein videon. Teidän keskittyä nyt. Nice. Nice. Kato. Ja nopee. Eikö se oo? Kato. Mut sille lihakset kehittyy. Joo, se harjoittelee. Tää on mun kummipoika. Dylan, eikö se oo ihana? Hei, kato kuin sulonen. 6 vuotta. Mä näin jo videon tästä Eikö se oo ihana? oppi Ihanat lukemaan. hampaat. Joo, eikö oo sulonen? Ja tylikäs New Yorkilainen. Eikö New Yorkilainen? Eikö se oo ihana? Siis hän on Me vietiin kouluun sitä. Siitä oli ihana semmonen studiokuva siitä Dylanista. Eikö oo ihanaa? Arvaa, että Tuija ihanaa vielä Kaikki oli kouluun. koulussa luulee, että mä olin hänen äiti, eikä ne uskonut, että mä en Niin. Ihan totta. Joo. Ne kieltävät uskottoman. Siksi sä hait poikaa Ja vai? vei. Ja vei. Me haettiin kotoa vielä ja talutettiin se kerran sille, että se roikku kestää Ai vei. mä luulen, että sä oot se äiti. Ai ku ihanaa. Look at this one here. Dylan, kato ihana. Ihan kihara tukka. Ihan kihara. Kato ja toi nalle. Tykkää, eikö ihana? Näetkö sä sitä poikaa paljon? Oh yeah, mä tiedän hänet. We go everywhere. Ihan. Siitä Se on koko ajan. 3 kuukautta vanha. Niin se on, sä viet joka paikkaan. Niin. Ja Joo. me myös Autolla ja Nyt se joka. saa kärryrengasta. autolla. Niin sä. Ja Sea Life, semmonen Tää on actually mun auto. Ja sitten se on me mennään. Honda. Yeah, so sitten kun te tulette, sitten Joo, me mennään. mahtava. Sitten pyöritään. Sitten pyörätään joka puolella. Eikö mennä? No mä haluan, mutta sit Tuija, mä en usko, että Tuija tulee. Tulee. Joo, hän on noin vaikea. Rengas maistuu. Hei, sano ettei syö sitä. Sonja, nilja. Sonja, Sonja. nilja. Niin sä. Nilja. Sitten se väliä loukkaa. Sonja, nilja. Sama kuin oli siellä Nilja. opetin kesällä. Nilja, Massachusetts. Nilja, moja девочка. Valmistujaisia. Siellä oli Ihana. mä olin siellä mukana. Sulla on paljon kaikkea toimintaa, eikö se ole? Сонечка, покажи мне. Mones mukana. Monessa Monessa mukana. Ja näytän mun työhuone. Tää oli mun, missä mä opetin.